Umbro on vuonna 2006 perustettu helsinkiläinen grafiikkateknologiayritys ja Umbron teknologia käytetään reaaliaikaisen 3D-grafiikan piirtämiseen. Umbron teknologia mahdollistaa valtavan isojen 3D-mallien tuottamisen ja nopean piirtämisen. Eli esimerkiksi peleissä voidaan tehdä isompia pelimaailmoja ja saada enemmän suorituskykyä siitä 3D-grafiikasta. Ilman Umbron kaltaista teknologiaa pelin tuotantokustannukset nousevat, koska pitää tehdä enemmän käsityötä siellä sisällön tuotannossa ja myöskin sitten tämä pelaajan kokemus ei ole yhtä hyvä, koska se pelimaailma ei ole yhtä rikas kuin mitä voidaan tehdä Umbron teknologian avulla. Umbron teknologia soveltuu mihin tahansa, missä käytetään 3D-grafiikkaa, esimerkiksi arkkitehtuurissa ja CAD-mallinnuksessa myöskin pelien lisäksi. Umbro työllistää tällä hetkellä 16 henkeä, joista suurin osa Helsingissä, mutta meillä on myös myyntitoimintaa Seattlessa, USAssa sekä Koreassa, Kiinassa ja Japanissa. Umbro julkisti viime vuoden lopussa uudenlaisen tuotteen ja teknologian ja siinä on ajatus laajentaa tätä meidän olemassa olevaa tuotetta niin, että me voimme käsitellä mitä tahansa 3D-mallia ja tuoda ne mille tahansa päätelaitteelle. Eli mallit voivat syntyä esimerkiksi peligraafikoiden tekemänä arkkitehtien 3D-malleja tai vaikka oikean maailman tämmöistä 3D-skannausta. Ja me pystymme tuomaan nämä sitten mille tahansa päätelaitteelle, esimerkiksi pelikonsolille, mobiililaitteille tai virtuaalitodellisuuteen. Umbron teknologia käytetään maailmalla suuren budjetin peleissä, kuten Call of Duty, Destiny, Witcher 3, Batman sekä suomalainen Quantum Break. Tekes on ollut mukana auttamassa Umbron tuotekehityksessä ihan alusta lähtien ja ollut monessa projektissa erittäin hyödyllinen. Käytännössä auttanut meitä tuomaan tuotteen nopeammin ja aikaisemmin markkinoille. Muun muassa auttanut tuotekehityksessä uusille alustoille ja myöskin tuotetuen ja markkinoinnin automatisoinnissa. Finnvera on auttanut rahoittamaan Umbron ihan alkuvaiheen toimintaa. Umbron tavoitteena on, että vuoteen 2020 mennessä kaikki maailman 3D-sisältö elää täällä Umbron pilvipalvelussa, josta se sitten striimataan loppukäyttäjien päätelaitteelle.